Punkaharju on mulle maailman rakkain ja kaunein paikka. Mun luontosuhde syntyi täällä mun lapsuudessa. Semmoisia ensimmäisiä muistoja, mitä muistan, on ne haperometsäretket äidin kanssa. Ja sitten kerran, kun mä olin pikkuinen tyttö, niin me oltiin saunassa. Ja sitten siinä rannassa, Puruveden rannalla, 2 sutta joi vettä siitä Puruvedestä. Ja toinen susi kääntyi ja katsomaan hetken silmiin. Ja se on semmoinen ensimmäinen niin kuin vahva kohtaaminen luonnon kanssa, joka varmasti seuraa mua koko elämän ajan. Nämä on varmaan semmosia kokemuksia, kun ne jää lapsena mieleen, niin ei niitä mikään koskaan poista. No sitten niiden 10 vuoden jälkeen, kun palasi Suomeen, niin jäin kuitenkin Helsinkiin töihin. Ja sitten meni semmoiseen putkeen, jossa vähän niin kuin menettää aistinsa. Ja sitten mä sairastuin vakavasti ja vietin 2 vuotta enemmän tai vähemmän niin sairaalaeristyshuoneessa. Ja kun mä sieltä pääsin sit loppujen lopuksi ulos, niin lääkäri sanoi, että nyt mene sinne, missä sulla on parasta olla. Ei mun tarvinnut kauhean kauan miettiä, mihin mä sitten tuun. Mutta sitten tuli kuitenkin sellainen olo, että joku sen konkreettinen juttu puuttuu. Sitten kun kuultiin, että tää paikka oli tulossa hiljaiseen myyntiin, niin entä jos tää olisikin se meidän tarina. Tää on kansallisaarre Suomelle. Entinen Punkaharjun valtiohotelli, nykyinen hotelli Punkaharju. Tää harjualue on ollut vuosikausia tärkeä Suomen matkailulle. Samoin kuin idässä Imatran koski tai Koli. Ja mun mielestä tämä trio on nyt palautettava. Mä en istu tässä sen takia, että mä olisin joskus halunnut ravintolayrittäjäksi tai hotelliyrittäjäksi. Mä istun tässä sen takia, että mä haluan, että Punkaharju ei enää ole maailman parhaiten varjeltu salaisuus. Mä oon ollut tässä nyt yrittäjänä 1,5 vuotta. Tää paikka on ollut auki viikkoa vajaa vuoden. Tää on ollut tosi kova tää ensimmäinen vuosi. Ja monella tapaa, kun hankkii rakennuksia, joka on Museoviraston suojelema erittäin huonossa kunnossa sisältä, ja ryhtyy laittamaan sitä kuntoon luonnonsuojelualueella, niin se ei ole ihan helppo homma. Pyydettiin lupia ympäristöministeriöltä ja Metsähallitukselta ja Museovirastolta. Pikkusen hullu pitää olla, että lähtee tämmöiseen hommaan mukaan. Olisi se helpompaa vääntää tässä pizzaa ja tehdä vähän italialaista safkaa ja sitten vääntää loppuun hampurilaiset jätskiannokset, läsättää siihen lautaselle ja sanoa, että olkaa hyvät. Kun se ei ole se, mikä mua niinku kiinnostaa, vaan mua kiinnostaa juurikin se, että miten se luonto saadaan siihen lautaselle. Tämä paikka elää symbioosissa metsän ja järvien kanssa. Ja kun tuolla metsässä joku muuttuu, jokainen päivä on erilainen, mitä siellä kasvaa, niin meidän ravintola muuttuu sen mukana. Meillä tulee omat yrtit. Sitten metsistä poimitaan suuret määrät villiyrttejä. Meillä on myös sientenpoimijat, jotka poimii ainoastaan meille. Eikä poimi pelkästään kantarelia tai suppilovaaveroa, vaan he poimivat sieniä laidasta laitaan. Ja heidät on koulutettu siihen. Meillä on täällä Punkaharjulla tällä hetkellä hirmuinen flow päällä. Ja se varmaan näkyy siinä, että me saatiin vuoden retkikohdepalkinto tänä vuonna, jonka ihan kansalaiset äänesti. Sitä tää on, vuoden retkikohde. Ja tässä niin kuin matkailuyritykset tekee vahvasti yhteistyötä tällä hetkellä. Mutta sitä pitäisi kehittää 1,000,000 kertaa enemmän. Ja isommalla alueella, ei ainoastaan täällä Punkaharjulla. Meillä Lukella on ollut jo useamman vuoden ajan tavoitteena kehittää uusia ansaintamahdollisuuksia sekä metsäomistajille että muille elinkeinoharjoittajille. Ja me työskentellään paljon erilaisten yritysten kanssa, ei pelkästään metsäomistajien kanssa, mutta myös jalostavan teollisuuden kanssa, ketkä tekee joko elintarvikkeita tai ravintolisia. Ja yksi osa meidän työtä on myös sitten niin olla mukana palvelutoiminnassa. Eli yritykset, jotka tuottaa palvelutoimintaa, hotelli- ravintolapalveluita, myös heidän toimintaa avustaa, viestiä heille, tiedottaa, välittää meidän tutkimustuloksia ja tätä kautta luo elinkeinoja, uusia yrittämisen mahdollisuuksia, tuotteita, palveluita. Ymppääminen on melkein sama kuin se, että viljeltäisiin viljaa, laitetaan siemen sinne peltoon. Niin tuo ymppitappi, puutappiin sisään kasvattu sieni on tavallaan se siemen, sen sienen siemen, joka me pistetään sitten sen kasvatusalustaan tällä kertaa puuhun kasvamaan. Tämän jälkeen alkaa se kasvuprosessi puun kasvatusalustan sisään ja se voi kestää muutamasta kuukaudesta ihan 2 vuoteenkin.
jonka jälkeen sitten sieni rupeaa tekemään sitä satoa, eli itiöimiä, oli ne syötäviä tai sitten tehdään niistä teetä tai ravintollisia. Ja nyt kun on itse yrittäjä ja mulle sienet on intohimo ja voisin kutsua melkeinpä meidän ravintolaa tällä hetkellä Suomen ainoaksi sieniravintolaksi ja uskalla niin sanoakin, niin tämä on niin kuin normaali jatke mun mielestä tälle meidän toiminnalle. Ja sen jälkeen mä jäänkin odottamaan tätä satoa. Ja uskon, että tämä ei jää pelkästään tähän meidän hotellin ja tämän yrityksen sisälle nyt tämä asia. No, meillä on erittäin tärkeää, että jos tällainen tutkimustieto menee kentälle ja se palvelee yrityksiä, että tämä on aivan mahtavaa nähdä, että ne mitä me kehitetään menee käytäntöön eikä jää pölyttymään pelkästään se tutkimusasemien hyllyille, kirjastoihin, vaan me nähdään, että se tulee aitoa yritystoimintaa. Ja mulla nyt on tämmöinen jopa pakkomielen näihin sieniin, mutta mä sanon, että se pitäisi siirtää ihmisten ruokapöytiin. Se pitäisi, että ihmiset näkis, mitä täällä tehdään. Sitä työtä mä ainakin yritän itse tehdä, ettei enää 98% metsäsienistä tai sitten, että näistä kasvatetuista sienistä, niin niitä vietäisiin vaan ulkomaille, kun meidän suomalaisten pitäisi ymmärtää, kuinka mahtava tämä juttu on, että tällaistakin työtä tehdään, mitä tehdään ulkomailla. Meillä on annettu meille suomalaisille iso lahja, jokamiehen oikeudet, ja me ei osata sitä arvostaa niin kuin sitä pitäisi arvostaa. Meillä on semmoinen raaka-aineiden aarreaitta, suomalainen metsä. Se on loputon sellainen. Et se kun ymmärrettäisiin